Hei, tervetuloa tänne urheiluhallien vetreyttävään ja rauhalliseen tuolijumppaan. Ja aloitetaan saman tien täältä ryhdikkäästä istuma-asennosta. Tuo kädet sivullesi ja ajattele, että kasvat pituutta ylöspäin. Muista hengitellä rauhassa ja pyöräytä muutaman kerran ensin hartiat paikoilleen sinne taaksepäin. Voit hengittää niin kuin itse tunnet sopivaksi. Mikä tuntuu sinulta vähän rentouttavammalta ja rauhoittavammalta, mutta samalla vetreyttävältä. Sitten jatketaankin samaa niin, että pyöritellään vuorotellen hartioita taaksepäin. Pidät edelleen pitkä linja ylöspäin, mutta pidät hartiat ja käsivarret ihan rentoina. Sitten jos kaikki on ihan hyviä ja tämä sujuu hienosti, kuten varmasti sujuukin, niin jatketaankin niin, että jätetään hartia alas ja pyöräytetään kyynärpää johtoisesti kättä taakse. Vähän isommalla liikeradalla. Edelleen muistat koko ajan hengitellä. Ja jos tämäkin tuntuu olevan ihan hyvä, kaikki hienosti, niin otetaan vielä vähän isompi liike. Mä sanon tätä peruukiksi. Jokainen saa sitten kuvitella, minkä kokoinen peruukki itsellä on, tai jos hiukset haluaa laittaa hyvin, niin niitäkin voi kammata vähän taaksepäin. Niin sitten jos kaikki on vieläkin oikein hienosti ja tuntuu jo ihan sopivalta, niin pyöräytä koko käsi ympäri. Voit pitää kyynärpääkin vaikka vähän koukussa, jos haluat. Ja muista pitää hartiat alhaalle sen pituuden koko ajan sieltä selkärangasta asti kohti kattoa. Ja vielä muutama pyöräytys ihan rauhassa. Sitten pikkuhiljaa pysäyttelet ja jätät sinne alas. Seuraavaksi lähdetään avauksiin. Tuo kädet sinne pään taakse, kyynärpäät sivulle, taas kasvat pituutta. Sisähengityksellä voit nojata varovasti tähän taakse, tuo rintakehää kohti kattoa. Sisähengityksellä ja uloshengityksellä päästät rennoksi ja pyöristät selän. Ja teet uudestaan rauhassa pyöreillä selällä, sieltä nouset. Rintakehä kohti kattoa, pitkä avaus taakse ja pyöristä rauhassa eteen. Toista omaa tahtiin, oman hengityksen tahtiin. Voit halutessasi keventää käsiä, kuljet painaa ylös ja taakse. Ja teet kerran vielä omaa tahtiin. Oikein pitkälle ylös venytetään. Ja pyöristetään alas. Ja nyt sama jatkuu niin, että laske kädet alas. Sisähengityksellä nouset ylös, tuot oikean käden ylös, vasemman alas. Ovaat oikein pitkälle ristiin, venytät rinnasta asti. Ja ulos puhalluksella pyöristet. Sama toisinpäin. Vasen käsi ylös, oikea käsi alas, pitkä avaus. Ja selkä pyöristyy, kädet rentoutuu alas. Ja sama uudestaan. Voit ihan hyvin tehdä omaa tahtiin. Meillä on kaikilla vähän erilainen hengitysrytmi. Sisäänhengityksellä pitkälle ylös ja vähän venytystä sinne rintaan asti ja ulos hengityksellä alas. Tehdään kerran vielä molemmat puolet. Ja vielä se toinen puoli. Ja jätä hetkeksi alas. Tunne, kuinka niska rentoutuu, selkä rentoutuu. Ja sieltä pyöreillä selällä nostat pikkuhiljaa takaisin sinne ylöspäin. Ja nyt tuotkin molemmat kädet kohti kattoa takavista. Oikein venytät pitkälle. Ja ulos hengityksellä päästät taas takaisin alas. Rauhoitut hetken. Niska rennoksi, selkä rennoksi. Ja sieltä rullailet taas sisähengityksellä. Avaat oikein kunnolla pitkälle takaviistoon. Jos saat katseen kohti kattoa, tuo. Ja ulos hengityksellä päästä alas. Vielä yhden kerran omaa tahti sisäänhengitys. Oikein avaa pitkälle ja venytä. Ja ulos hengityksellä alas. Jää hetkeksi sinne alas. Rentouta siellä. Jos haluat, voit vaikka vähän heilutella puolelta toiselle itseäsi. Nyt saat siellä alaselässä asti tuntumaan. Mahdollisimman rento niska, rennot kädet. Ja sieltä rullaa takaisin istumaan.
pyöräytät hartiat taakse ja puhallat ulos. Ja muista taas sen pituuden, mikä harjoiteltiin jo silloin ihan alussa vasta. No sit kuvitellaan, että meillä on pallo tuossa kädessä. Ja lähdetään kiertää keskivartalosta niin, että liikutetaan palloa puolelta toiselle, oikealta vasemmalle, että selkä pysyy suorana, hengitys pysyy mukana. Kädet pysyy suurin piirtein sen pallon ympärillä, eli älä tee liikettä sieltä käsistä, vaan pidä kyynärpäät siellä aika lähellä kylkiä. Ja siirrä vaan sen verran, kun menee keskivartalon alla. Hengittää saa, omaa tahtia, omalla tyyliin. No sit seuraavaksi tulee ehkä vähän haasteellisempi versio. Kun viet oikealle kädet ja pallon, ojenna vasen jalka. Kun viet vasemmalle pallon, ojenna oikea jalka. Ja sit sama jatko. Ja sama jatko. Pikkusen lisää haastetta sinne vatsalihaksille keskivartalolle, mutta samalla ihana kierto sinne rannan ympärille. Sitten jos tuntuu siltä, että kaikki on hyvin, olet muistanut hengittääkin koko ajan, ja voit kokeilla niin, että se alimmainen jalka ei kosketakaan enää lattiaa, vaan se jää pikkusen ilmaan. Kierrät sinne sivulta toiselle. Pallo pysyy saman kokoisena. Tehdään vielä yhden kerran molemmat puolet. Sitten jätät keskelle, ojennat molemmat jalat, jos mahdollista. Ne voi olla myös lattiassa. Ojennat molemmat kädet. Ajattele, että sä tarjoilet sen pallon sun kaverille sinne eteen. Tosin nämä jalat on kyllä vähän tiellä, mutta muistat pitää pituuden yllä koko ajan. Vielä hengität kaksi pitkää hengitystä. Ja sitten päästät remmuksi alas. Vähän vastaliike äskeisen rentouta alas. Sitten vielä rullataan hitaasti takaisin istumaan. Seuraavaksi lähdetään vähän kylkiä kohti, kylkiä venyttämään ja liikuttamaan. Tuo oikea käsi ylös, kurota pitkälle vasemmalle. Toinen käsi menee kohti lattiaa ja sama juttu toisinpäin. Ajattele, että joku kiskoo sua sieltä sormista sinne yläviistoon, niin et venyy oikein pitkälle sieltä kyljestä. Mutta pidä molemmat istuinluut siellä tuolissa koko ajan kiinni, ettei päästä pakaraa irtoamaan. Ei irtoamaan kokonaan, mutta irtoamaan sieltä tuolista. Muistat, että sun tahti on hyvä tahti. Ja nyt jos kaikki hyvin, niin laitetaan taas tähän pikkusen haastetta lisää. Eli lähdetäänkin ojentamaan toista jalkaa. Ja nyt kun sulla on vasen käsi ylhäällä, sun oikea jalka ojentuu. Jos meni sekaisin, niin sit saa vaihtaa toisinpäin. Ja sitten, kun sun oikea käsi on ylhäällä, niin vasen jalka ojentuu. Ja taas vastaavasti vasen käsi ylös, oikea jalka. Ja sit se hengityskin vielä. Ja tehdään taas sama haaste kuin äsken, jos haluat. Ihan sama juttu. Jätetään se tukijalka, se alempi jalka, pikkusen irti lattiasta. Ihan hengittäjät, niin kuin susta tuntuu sopivalta. Taas vähän kuin jarru ja kaasu painaisi, vai mitä se menee? On mulla ajokortti, mutta en mä käytä sitä. Hyvä. Tehdään yhden kerran vielä, nyt saadaan puolet täyteen. Ja sitten päästät alas ja taas hetkeksi pyöristät. Rentoutat kädet, rentoutat selän, rentoutat niskan. Ja sieltä rullailet vielä istumaan. Päästät kädet rennoksi ja otamaan kerran annat pää mennä ihan rauhassa puolelta toiselle. Tunnetko, kuinka siellä niska-arkia seudulla saat vähän venytystä ja vetreyttä lisää. Edelleen muistat kumminkin pitää sen pitkän selän. Ja sitten viimeisen voit jättää keskelle ja pyörätät hartiat taakse. Ja sitten me noustaankin tuolilta ylös, mutta tehdäänkin niin, että tuodaan ensin jalat sinne aika lähelle tuolia. Tuodaan kädet eteen. Hartiat alas ja niska pitkäksi. Imastaa napa sisään.
Ja ajatellaan, että joku vetää meidät sieltä käsistä ylös. Eli noustaan siitä tuolilta ylös. Hop. Päästetään kädet alas. Tuodaan kädet kohti tuolia. Tarvittaessa otetaan vähän tukea tuolista ja mennään takaisin alas. Jos tuntuu, että se ylösnouseminen on liian rankkaa, niin senkin voi avustaa täältä työntämällä itsensä ylös. Eli joko työntämällä tai kädet valmiina ylhäällä. Ja sitten kun meet alas, niin ota tarvittaessa vähän vastaan. Tai sitten voit tehdä koko jutun niin, että nousetkin kokonaan ylös ilman käsien avustusta ja laskeudut takaisin alas ilman käsien avustusta. Sitten jos tuntuu ihan juntilta pitää niitä käsiä siellä edessä, niin kyllä ne voi alaskin tuoda. Ja tullaan kerran vielä ylös ja jäädään sinne ylös. Hyvä. Sitten jatketaan vähän eri tavalla, eli jäädään tänne ylös ja jatketaan ylhäällä olevilla liikkeillä, mutta hyvin voi pitää tuolia siellä tukenasi tai olla pitämättä. Se on tietysti haasteellisempi versio. Mutta aloitetaan kyykkyillä. Tuot lantion levyiseen haaraan, ehkä aavistuksen kapeampaan. Ja pidät pituuden koko ajan yllä, niin kuin harjoiteltiin tuossa aikaisemminkin. Ja toinen käsi, tuolipuolimainen käsi voi olla siellä tuolissa kiinni vähän tukea, jos siltä tuntuu. Ja lähdet tästä kyykkäämään, niin sulla on lantion pohja tiukkana, pituus yllä, selkä ei ole notkolla. Pyöräytät hartiat taakse ja siitä kyykkäät ensin muutaman kerran alas ylös. Toisen käden voit tuoda hyvin sinne eteen. Tai sitten pitää siellä kyljen vieressä. Ja muistat, että halutessasi voit tuoda vaikka molemmat kädet eteen, jos siltä tuntuu. Toinen käsi voi toki olla tukena. Tehdään 2 kertaa vielä. Muista pitkän linjan ja polvet varpaat samaan suuntaan. Jätät sinne ylös ja lähdet pyöräyttämään lonkasta avausta ulomaisella jalalla. Voit laittaa nilkan vähän koukkuun, mutta älä jäkitä nilkkaa johonkin asentoon. Anna liikkeen tulla sieltä lonkasta asti. Nyt muista se pituus. Ettei käy niin, että lysähdetään tänne ja sitten on jotain ihmeellistä. Vaan pyöritellään mahdollisimman isolla kaarella. Toinen käsi voi pitää vähän niin kuin tukea. Hyvä. Sitten tehdään sama toisinpäin. Mennään rauhassa sinne toiselle puolelle tuolia. Sama ideologia, polvet varpaat, sama suunta, napa sisään, lantiopohja tiukaksi ja vähän kasvetaan pituutta ja sitten lähdetään kyykkäämään. Hengittelet omaan tahtiin ja muistat, että jos haluat, niin voit tuoda molemmat kädet mukaan tai jättää toisen tueksi. Tehdään vielä 2 kertaa. Sitten pysäytetään ylös ja lähdetään pyöräyttämään taas sitä ulomaista jalkaa. Nyt se on sulla oikea jalka. Pyöräytetään oikein isolla ympyrällä ja muistat, että se pituus säilyy yllä koko ajan. Se rutina, joka kuuluu, niin saattaa kuulua minusta sinne videolle. Ja tee vielä kerran saa. Sitten laske alas ja vähän ravistele ja pyörittele ja palauttele ja mikä tuntuu sun mielestä sopivalta. Sitten jatketaan tuolin kanssa edelleen täällä ylhäällä, mutta tehdään se niin, että käännetään se tuoli valovasti toiseen suuntaan niin, että se tuolin selkänoja on sinun päin. Ja nyt mä teen tämän sen takia näin, että sä näet mitä mä teen. Sä voit itse asettua johonkin toiseen kulmaan, jos haluat. Mutta otetaan joka tapauksessa ensin kiinni siitä tuolin selkänojasta. Otetaan vähän leveämpi haara kuin äsken. Jos sulla on korkeampi tuoli, se on itse asiassa ihan hyvä. Sä voit ottaa sieltä tuolin selkänojasta korkeammaltakin kiinni. Mulla on tähän tämmönen vähän matala-avusteisempi versio. Elikkä lähdetään tästä sitten hitaasti käymään taas siellä kyykyssä niin kuin äsken. Nyt sä huomaat sen linjan. Selkä pysyy suorana, niska pysyy pitkänä, hartiat pysyy alhaalla. Tullaan sieltä ylös, tehdään uudestaan. Käydään alhaalla ja nostetaankin ylös tullessa oikea jalka ylös. Käydään alhaalla
ja nostetaan vasen jalka ylös. Taas käydään alhaalla. Nostetaan oikea jalka ylös. Alhaalla. Ja vasen jalka ylös. Ja sitten jos haluat tähän lisää, tehdään supermies tyylisesti. Eli käydään alhaalla, nostetaan oikea jalka ja vastakkainen käsi vasen käsi ylös. Pituutta, pituutta lisää. Taas käydään alhaalla. Ja nostetaan vastakkaiset puolet. Alhaalla. Ja vastakkaiset puolet. Ja jos meni ihan sekaisin, niin siitä sitten joku jalka ja joku käsi ylös. Vaikka kaikki, jos siltä tuntuu, mutta ehkä kannattaa aloittaa sitä jalasta yksinään. Ja jos sitten haluat haasteellisemman version, niin toki tämä onnistuu ilman sitä tuolia. Ihan yhtä hyvin. Tai sitten ne. Tehdään kerran vielä niin, että saat täyteen molemmat puolet. Pidä pieni tauko, tuo kädet siihen tuolin päälle. Pyöristä selkää vähän taakse. Tai itse asiassa anna vähän loikkua itse sinne alaspäin. Niistä rentona kädet. Tuoli selkä nolle. Pyöristä vähän selkää. Siitä sitten hitaasti lähdet takaisin ylös ja teet sen supermiehen uudestaan. Sisäänhengityksellä vastakkaiset raajat, pituutta lisää uloshengityksellä, vähän pyöristä. Nyt muista, että älä kaadu taaksepäin, pyöristä selkää vaan. Sitten vastaavasti sama taas toisinpäin. Vastakkaiset raajat ja pyöristä. Pituutta ja pyöristä. Ihan vaan niin, että saat pienen pyöristyksen sinne selkään. Tehdään kerran vielä molemmat puolet. Ja nyt jos haluat, niin voit jäädä vähän siihen tuolin selkänojan päälle pyöristämään selkää niskarennoksi, tai jos pystyt, niin annat loikkua sinne alaspäin. Vastaliikkeeksi vähän pyöristetään selkä sinne alas, ettei jännitetä enää. Siitä pistät polvet ensin koukkuun. Roikotat kädet, roikotat päätä. Lähet pyöreällä selällä hitaasti ylös. Ja pää tulee viimeisenä ja pyöräytät hartiat paikoille. Toivottavasti kaikki on hyvin. Viedään jo vähän melkein loppusuoralla ollaan tässä hommassa. Ensin laitetaan hame kunnolla, että näkyy. Ja sitten harjoitellaan tämä seuraava, oikeastaan viimeinen meidän tuoliliike, niin täällä ylhäällä ensin. Ja sitten lähdetään vasta kiertämään tuonne tuolin kanssa sitä liikettä. Eli nyt me ollaan vähän niin kuin tansseissa nyt. Lähdetään tästä askeltamaan vaan paikallaan. Niin polvi koukistuu vuorotellen. Toinen polvi ojentuu, toinen polvi koukistuu. Sitten vähän hidastetaan. Me päästään sitten vähän helpommin tähän liikkeeseen mukaan. Ja nyt sun täytyy vähän funtsata, miten tämä homma menee. Nimittäin se polvi, mikä on suorana, niin sen puolimmainen käsi nousee ylös. Eli oikea polvi suorana, oikea käsi ylös. Vasen polvi suorana, vasen käsi ylös. Oikea polvi suorana, oikea käsi ylös ja toisinpäin. Eli aina se polvi, joka on suorana, niin se käsi ojentuu. Se käsi ojentuu. Tämä on aivojumppaa. Sama. No nyt me osataan tämä homma jo hienosti. Eli nyt sovelletaan sitä vähän kiertoihin tämän tuolin kanssa. Ja tehdään sillä lailla, että tuodaan kädet sinne selkänojalle. Ja nyt ojennat oikean polven ja tuot sen saman käden ylös. Sitten vastaavasti tuot takaisin taas tuolit selkänojalle, ojennat vasemman ja kierrät sinne pitkälle ylös. Ja sitten taas vastaavasti toisin.
ojennat, kierrät ulospäin, ojennat, kierrät ulospäin. Ojennat, kierrät ulospäin, ojennat, kierrät ulospäin. Ja sitten jos tuntuu siltä, että voi kiva, nämä voisi tehdä vielä vähän isompana, niin voit kokeilla ilman sitä tuolia. Ja se napsunta kuuluu taas minulta. Koita pitää sen selän suorana. Ajattelet, että häntä ja päälaki menee suurin piirtein samassa tasossa ja sä kierrät siellä rannan ympärillä tätä liikettä. Ja jätät viimeisen alas, koita puhua. Taas päästät ihan rennoksi. Kädet voit tuoda ihan hyvin sinne tuolin selkänoille, jos siltä tuntuu. Ja sieltä hitaasti taas polvet koukkuun. Lähdetään rullailemaan ylös. Ja ylhäällä pyöräytät hartiat paikoilleen. Ja vielä meillä on yksi tuolin siirto tulossa. Eli siirretään taas tuoli sinne paikoille, mistä aloitettiin. Mennään istumaan ja ihan pikkusen venytellään vielä. Pyöräytät hartiat taas taakse ja päästät vähän rennommaksi kuin silloin alussa. Et jos alussa tuntui siltä, että nyt mä jääkin takavasti, niin nyt tuntuu vain siltä, että tässä on mukava istua. Ja taas annat pää mennä pikkusen puolelta toiselle. Aloitetaan vähän liikkuvammalla liikkeellä. Jos susta tuntuu, että sä haluat nojata kokonaan sinne tuoli selkänojaa vaikka, niin siitä vaan, jos se tuntuu sopivalta. Sitten sä voit jättää pään sinne vasemmalle puolelle. Antaa roikkoa ihan rentona. Venyttää vähän sieltä niskahartiaseudulta. Ja sitten rauhassa vaihtaa toiselle puolelle. Ja vielä tuolla rauhassa leua kohti rintaa. Halutessasi kädet sinne pään taakse. Pyöristää vähän yläselkää. Päästää kyynärpäät sinne kohti reisiä ja leuka kohti rintaa. Kunhan alaleukat rentona, älä jännitä yhtään, älä purista hampaita yhteen. Päästä ihan rennoksi myös sieltä leuasta asti. Siitä tuttu liike sieltä alusta, sisäänhengityksellä. Kevennä vähän käsiä ensin, mutta pidä ne siellä pään takana. Sisäänhengityksellä lähdet työntämään taas rintakehää kohti kattoa. Avaat pitkälle taakse sen verran, kun tuntuu hyvältä. Tue käsillä päätä. Älä anna niskan retkahtaa. Ja vielä sisäänhengitys. Ulos hengityksellä hitaasti lähdet tuomaan taas eteenpäin. Ja päästät ihan rennoksi sinne jalkojen päälle. Ja sieltä hitaasti taas sisähengityksellä rullailet ylös. Kädet rentona, pää rentona, niska rentona. Vielä yksi avausvenytys. Siirry sinne sun tuolin laidalle. Niin, että sulla on oikea jalka edessä, vasen jalka takana. Ja venytetään vähän sieltä lonkankoukista ja alueelta. Jos haluat, niin voit vähän nojata sinne tuolin toiseen reunaan. Jos on hirveän hepponen tuoli, niin ehkä ei kannata mennä kauhean reunoille, mutta sen verran, että saat vähän tuntumaan siellä lonkassa. Voit vielä vaikka nostaa sen vasemman käden ylös, eli sun takimmaisen jalan puolimmaisen käden, ja nojata vähän takavistoon. Tuot rauhassa takaisin keskelle ja siirrytään toiselle puolelle. Kevyen ketterästi puolelta toiselle. Jos susta tuntuu, että jalka ei millään mene sinne taakse, niin jätä se vaikka vähän eteenkin, kunhan saat vähän avausta sinne lonkankin alueelle.
Sitten päästät alas. Ja tuot vielä kerran keskelle. Istut sellaisessa asennossa, mikä tuntuu sinusta ryhdikkäältä, mutta rauhoittavan vetreältä, virkistävän mukavalta. Pyöräytät hartiat taakse. Pitkä linja. Ja vielä kerran annat pääminen vaan vähän puolelta toiseen. Vilkaset, että kaikki hyvin vasemmalla, kaikki hyvin oikealla. Vielä kerran. Ja sitten jätät keskelle. Näin me täällä urheiluhallien tuolijumpassa päästiin loppuun asti. Ja kiitos kun olit mukana ja ihanaa päivää.